Tervetuloa Sipon jätkäpäälle. Tällä kertaa jatketaan näistä siemensiä aiheita, eli tämmönen ihan penkki setupi tämmöiseen softailuun. Eli jos pääsee tähän softailuun sisään ja vähän enemmänkin ja tulee tehtyä reilummin näitä bokseja, niin alkaa pikkuhiljaa käymään ehkä vanha-aikaiseksi, että mittaa autonko niitä ja vaihtaa vaikka oma autoboksi sieltä ja toisen autoboksi tilalle ja softalta, niin näppärä piti ihan halvalla tämmönen penkki setupi tuonne sisälle itselle. Tässä tosiaan ei tarvi hirveän suuria summia maksaa, eli täällä virtalähteenä mulla on tämmönen tietokone vanha virtalähe. Nää on tosi loistavia tähän, niin mä antaa pikkusen plus 12 volttia pihalle ja tosi vakaa tasaa jännite, siellä ei turhaa häiriötä, koska kuitenkin tietokonetta pitää pystyä vehkeen, niin siellä käy siellä turhaa rippeliä tai mitään muuten jännitteessä. Ja kumminkin 2500 wattia normaalistikin ihan pieni, missäkin saa virtaa, että riittää vallan mainitsi tämmöisen. Ja tämä munkin yksilöitä, mä oon jostakin roskakasasta, missä on ollut rikkinäisiä tietokoneita, niin kaivoin ilmaiseksi, niin tarvinnut siitä senttiäkään maksaa. Että tämähän tosiaan, täältä ei mitään korkea jännitettä, että saa ellei tätä boksia aukasta, niin on ihan matala jännitettä, kaikki on muut täällä näin, niin ei tarvitse pelata, että sähköiskun saa. Tätä tosiaan saa plus 12 volttia tälle. Tämmösen virtalähteen saa kääntiin, mikä menee emolevylle tämä iso virtaliitin täältä vihreän mustan johtoyhtöön. Niin tämä lähtee kääntiin, eli jos tökätään tänne tämä liitin kiinni, niin nähdään, että leri syttyy, kun pistetään virrat päälle noin. Siitä sammoo. Sitten tosiaan tänne pitää saada tuo OPD-liitin, ja saadaan tämä halvis KKL-pivake paikalle tykkyttä, eli IP-stä tämmönen parilla eurolla naaras OPD-liitin. Tässä on pätkän johtoakin mukana. Tänne sitten on piti kahteen johtoon menneen maa, kahteen johtoon plus 12 ja sitten vielä tämä K-linja lähtee. Että mä voin linkata joku kuvan tämmöiselle pinautille tämmöiseen liittimeen, jonka pitää kytkeä. Eli siellä on signaalimaa ja plus 12 vaa ja sitten on tuota niin plus 12 V tälle hetkelle ja auton plus 12 V. Ne pitää kytkiä sitten vielä tämä K-linja. Eli 5 johtoa pitää kytkeä, tämä saa käyttää. Täällä vastattelee tämä OPD-liitin paikalle. Tämä voidaan pistää tietokoneeseen kiinni. Näin. Se on ihan toiminnassa. Sitten toki tarvii näitä liittimiä itse bokseille. Tämä on tosiaan jostakin meikäläisen piuhasarasta teurastaa tämmönen MS41 liitin. Tai taitaa sen bossikin bokseissa sama liitin, mutta kumminkin. Niin tänne pitää toki maa saada tuota virtalähteellä. Paksu, ruskea, oranssi piuha. Sitten tarvitaan plus 12 vai kovaa. Ja sitten tota niin, plus 12 V ohjattu sytytykselle. Tämä oli tämä vihreä musta johto täällä. Ja sitten vielä flässästä varten vaaditaan plus 12 volttia tuonne yhteen flash-liittimeen tuolla noin. Tämä pistää taas tästäkin näköinen kuva tänne mukaan, että tietää mikä johtaa. Sitten toki K-linja täältä pitää tämä valkovioletti johto menee K-linja itse OPD-liittimelle. Niin nuo johon pitää vaan kytkiä. Onko se nyt 1, 2, 3, 4, 5 johtoa kytkiä tähänkin. Ja saa tähän voidaan sitten vaan boksi kytkeä kiinni ja noin. Ja sitten virrat päälle boksiin ja saadaan softattua. Sitten täällä on mulla vielä tuo MS42 ja 43 liitin. Sitten tarvitaan vaan tämä, siinä on monta liitintä siinä boksissa. Ja sitten, mutta niitä oikeasti tarvitaan vaan yksi reunimmainen liitin. Tämäkin on tosiaan jostakin paska johto, sellaista ryöstetty johto vaan. Ja tähän tarvitaan muistaakseni MS42 tarvitaan, montakohan tästä nyt on, useampi plusjohtoa ja pari maajohtoa ja K-linja, niin tästäkin mä pistän tuota niin kuvaa, millä, mikä tämä kytkentö on. Ja MS43 sama liitin, sama kytkentä, mutta sinne tarvitaan 1 plus 12 vielä lisää sinne MS42 verrattuna. Mutta tämä sama kytkentä sitten, mikä MS43 toimii, niin toimii MS42:ssakin, että ei tarvitse. Mulla nyt ei ole boksia malliksi, mutta laittakaa tämä vaan sen reunimaisen liittimeen ja sitten pääsee softailemaan käsiksi. Ja niin minä voin vielä näyttää sitten, mitä tämä pelaa. Eli täältä avataan tämä tuttu norjalaisten Siemens MS41 Flash Tooli. Avataan siellä. File, otetaan Partial Read, Read EQ.
Jep, se tunneksi purki ja sieltä lähti lattaamaan tuota softaa pihalle, että me nyt yhteispellaan tuohon boksiin niin kuin pitää. Näin, eli ei tämä kummosempi video tällä kertaa, että jos tekee mieli tehdä itselle tämmönen penkkistuppi kotiin, niin hyvin vähällä sijoituksella saa tämmöisen systeemin tehtyä, mikä pelaa ihan ok. Näyttää rumalta, mutta pelaa miten pitää.